Arvoisa puhemies, hyvät Suomen kansan edustajat, ärade talman, bästa representanter för Finlands folk. Ette varmasti tienneet vuosi sitten aloittaessanne, mitä kaikkea vastaan ne tulee. Yhtä lailla vähän kaikista vastaan jo tulleesta tiesin minä silloin toimikauteni alussa. On sanottu, että tämä vuosikymmen puolivälin aika jää historiaan. Elämme murroksen aikaa. Että se, mitä nyt päätetään tehdä, on oleva ratkaisevaa tulevaisuudellemme. On myös sanottu, että olemme viime vuodet kohdanneet olemistamme järisyttäneitä ilmiöitä toinen toisensa perään ja että sama meno jatkuu. Että tänä vuonna vain tulisimme sitten näkemään sen seuraavan vaiheen, jota emme yhtään ole osanneet odottaa. Näihin sanomisiin te täällä, minä, hallitus tahollaan, joudumme vastaamaan, että miten juuri Suomi ja juuri suomalaiset tulevaisuutensa kohtaavat. Viime kädessä vain me itse vastaamme siitä. Alkuvuonna olemme käyneet mielenpainuvaa julkista keskustelua keskenämme. Osa on ollut toki tarpeellista varoittelua, kun ihmisiä on rikollisesti sanoin tai teoin loukattu. Mutta sen lisäksi olemme oppineet perusteellisesti haukkumaan toinen toisemme. On haukuttu miehet, on haukuttu naiset, on haukuttu suvaitsevaiset ja suvaitsemattomat ja tietty sitten hyväksi lopuksi poliisikin. Olemme perin itsemme haukkuneet. Miksikö juuri nyt? Siksi, että meillä on ongelma. Viimeisin niistä on hallitsematon maahanmuuttoliike. Teemme pahan virheen, jos kuvittelemme, että se peittyy, kun olemme keksineet tarkkailla toinen toistemme tekemisiä ja kunkin sanavalintoja ihan pilkkuun asti ja tehdä sitten niistä suurta numeroa ja nimittelyä. Eivät ongelmat näin poistu. Tällä suunnataan ehkä huomio muualle, mutta ongelmat tästä vain lisääntyvät. Tässä suhteessa olisi todellakin tolkun aika, kuten kirjailija Paretskoi Iisalmen Sanomissa kirjoitti. Muuttoliikkeen ongelma on syvä. Eurooppa, Suomi, länsimainen ajattelu ja arvomaailma, kaikki nämä ovat tulleet haastetuiksi. Muutos on räikeä. Vielä muutama vuosi sitten olimme viemässä arvojamme muualle, pidimme niitä aivan ylivertaisina, mutta nyt joudumme miettimään, kykenemmekö pitämään niistä itsekään kiinni. Migrationsproblemet är djupgående. Europa, Finland, det västerländska tankesättet och värdesystemet, allt detta har blivit utmanat. Förändringen är drastisk. Så sent som för någon år sedan exporterade vi våra värderingar som vi ansåg vara överlägsna. Men nu måste vi begrunda om vi ens själva klarar av att hålla fast vid dem. Maahanmuuttovirta Eurooppaan myös Suomen osalta on paljolti kansainvaellusta, siis muuta kuin välitöntä hätää pakenevaa. Kaikkien arvioiden mukaan ihmisvirta on tänä vuonna kasvussa. Tämä haastaa koko läntisen demokratian kyvyn auttaa ja haastaa eurooppalaisuuden rakenteet. Sekavassa tilanteessa tulijoidenkin tilanne saattaa vain paheta. Tiedossa on, että pakolaisia käytetään hyväksi. Olemme juuri kuulleet Euroopassa kadonneesta 10 000 alaikäisestä. Pakolaisia riistävät ja rahastavat ihmissalakuljettajat, jotka harjoittavat valtaisaa laitonta liiketoimintaa, usein liikkeellä olevien hengen menettämisen uhallakin. On myös riski, että pakolaisia käytetään kyynisen valtapolitiikan välineenä.
Kuulemme paljon puheita siitä, miten rajat pitää sulkea tai ainakin rajoittaa tulijoiden määrää ja etenkin palauttaa takaisin heti kaikki ne, jotka pahaa tekevät. Ja moni on ihan samaa mieltä ja ihmettelee, miksi niin ei ole tehty. Siihen on selitys. Tulen nyt lähemmäksi keskeistä kysymystä. On tehty kansainvälisiä sopimuksia, EU-direktiivejä ja kansallisia lakeja, ja on ajateltu kauniisti ja oikein, että kaikkia hädässä olevia autetaan. Käytännössä se toteutuu niin, että jokainen, joka osaa sanoa sanan asylum, turvapaikka, pääsee sisään Eurooppaan ja Suomeen. Sana tuottaa tavallaan subjektiivisen oikeuden ylittää raja. Vailla mitään oikeaa perustettakin saa täyden vuosiakin kestävän tutkinnan ja pystyy sen jälkeen välttämään pakkotoimia, elleivät turvapaikan edellytykset täytykään, ja siis jäämään sinne, minne väärin perustein tuli. Sitten itse dilemmaan. Se liittyy syvästi meidän arvomaailmaamme. Eurooppa ei pitkään enää kestä hallitsematonta kansainvaellusta. Sietorajan ylittyminen romahduttaa arvojärjestelmäämme. Käy niin, että pyrkimys hyvään tuottaa kaikille pahaa. Useimpia, ellei lähes kaikkia, rajoitustoimia on epäilty kansainvälisen oikeuden ja sopimusten vastaiseksi. Siitä seuraa, ettei voida tehdä sitä, mitä välttämättä monien mielestä pitäisi tehdä. Europa klarar inte av den okontrollerade folkvandringen länge till. Om denna toleransgräns överskrids börjar vårt värdesystem falla samman. Då leder strävan att göra gott till att alla får lida. De flesta, om inte så gott som alla, begränsande åtgärder har misstänkts strida mot internationell rätt och internationella överenskommelser. Det leder till att man inte kan göra det som man tycker att är nödvändigt. On väläytelty myös kansainvälisten perussopimusten muuttamista. Se tie on hidas ja tuskin tuottaa ratkaisua akuuttiin tilanteeseen. Kansainväliset säännökset ovat syntyneet ja niiden tulkinta on kehittynyt aivan toisenlaisissa olosuhteissa. Olen varma, että jos kansainvälisiä niihin perustuvia kansallisia säädöksiä tehtäisiin vasta nyt, niiden sisältö olisi olennaisesti tiukempi, mutta ne silti pitäisivät kiinni ihmisoikeuksista ja auttaisivat hädässä olevia. Ei siis ole hyviä vaihtoehtoja. Joudumme pohtimaan, suojellaanko eurooppalaisia arvoja ja ihmisiä ja todella hädässä olevia, vai suojataanko ahtaan tarkasti kansainvälisiä velvoitteita muista seuraamuksista välittämättä. Meidän on pakko hahmottaa, mihin me pyrimme. Tavoitteena on tasapaino, joka olisi kaikilta näkökulmilta katsottuna vähintäänkin tyydyttävä. Sitä parempaan emme mitenkään nyt yletä. Ensinnäkin eurooppalainen arvoperusta ja järjestys on turvattava. Tästä ei voi olla epäselvyyttä. Toiseksi meidän on autettava niitä, jotka ovat hädässä tai vainon kohteena. Me emme voi auttaa nyt niitä, jotka hakevat parempaa tai tuntevat olonsa tai tulevaisuutensa kotimaassa vaikeaksi. Eurooppa hakee edelleen tasapainon ratkaisua. Nyt monet hallitukset tekevät sitä omin päin ja vain kohdaltaan tai uhitellakseen ja pelotellakseen. Jossain vaiheessa jonkun on tunnustettava, että emme kykene juuri tässä ja nyt täyttämään kaikkia kansainvälisten sopimusten velvoitteita. Siitähän noissa kansallisissa ehdotuksissa on enimmäkseen kyse. Parasta on tunnustaa tosiasiat ja parasta, että tunnustuksen antaa Euroopan unioni ja ryhtyy yhteiseen rajavalvonnan, muuttoliikkeen hidastuttamisen ja nopeutettujen käännytysten tielle ja sitä kautta raivaa turvan tilaa pahimmassa hädässä oleville. Konfliktien, kuten Syyrian sodan päättäminen, olisi sekin välttämätön osa ratkaisua. Tämä vaatii laajaa kansainvälistä yhteistyötä
jossa mekin toki teemme osamme. Nopean helpotuksen varaan ei kuitenkaan kannata laskea, kuten ei siihenkään, että tämä estäisi muista syistä liikkeellä olevia. En nödvändig del av lösningen vore också att få ett slut på konflikter, exempelvis kriget i Syrien. Detta kräver omfattande internationellt samarbete där vi givetvis också drar vårt strå till stacken. Det lönar sig ändå inte att räkna med att läget snabbt ska bli lättare eller med att detta skulle utgöra ett hinder för de människor som kommer hit av andra orsaker. Hyvät kuulijat, bästa åhörare, uuden vuoden puheessani sanoin, että kevättä ei ole hyvä riidellen kohdata. Kansainvaelluksen tuomaa haastetta ei voi kohdata siten, että ollaan sisäisesti rempallaan. Talous on elintärkeä, muttei elämän tärkeä asia. Siksi se on juuri nyt vaikeista ongelmistamme se helpompi. Meille on tullut itsemme moittimisen lisäksi uudelleen tavaksi tuijottaa, mitä maailma meistä oikein puhukaan ja ajattelee. Ja valitettavasti useimmiten medioissa etsiä pienetkin viitteet jostain ikävästä. Ilmassa on ikään kuin heikon itsetunnon julistamisen kaipuuta. Maailma kyllä oikeasti mittaa meitä ja huomioi meitä monellakin tavalla. Otan malliksi joitain sijoituksiamme kansainvälisissä vertailuissa. Olemme parhaiden joukossa muiden muassa onnellisuudessa, hyvinvoinnissa ja luovuudessa tai houkuttelevaisuudessa. Muistaa myös kilpailukyvyt ja koulutukset. Itse asiassa on vaikea löytää hyvien ominaisuuksien tutkimuksia, joissa emme olisi ihan kärjen tuntumassa. Että jos jotain maailmalla ihmettelevät, niin sitä, etteivät nuo suomalaiset saa enemmän irti itsestään, vaikka liki kaikki on kohdallaan. Olemme pitäneet visusti kynttilää vakan alla. Mahdollisuuksien ja toteutuman välille on tullut ammottava aukko. Näinä aikoina jatketaan 5. kertaan viritettyjä keskusteluja taloudestamme, joka jo viimeiset 8 vuotta onkin ollut nuoralla kävelyä paikallaan. Meillä on nyt menossa nuorten yrittäjien tuoma annos uutta. Antakaa sen, hyvät neuvottelijat, tuulahtaa kammareihinne. Yllättäkää meidät. Arvoisa puhemies, hyvät Suomen kansanedustajat, ärade talman, bästa representanter för Finlands folk. Teiltä odotetaan ja vaaditaan nyt paljon. Turvallisuutta pitää vahvistaa, maahanmuutto on ongelma, talous ahdistaa ja mitä muuta vielä voi tulla. Tulette olemaan syvemmin kuin eduskunta vuosikymmeniin on ollut perustuslaillisten perimmäisten kysymysten äärellä. Työnne ei tule olemaan vailla tuskaa. Siellä eduskunnan päärakennuksen ylätasanteella on presidentti Ståhlbergin käyttämä kirjoituspöytä, jonka äärellä perustuslakimme laadittiin. Näkymä viestii. Tässä se syntyi ja täällä se on vastannut aikojen muutoksiin. Jag vill lyckönska riksdagens presidium med anledning av det förtroende ni visats och önskar er framgång och visdom i ert krävande arbete. Härmed förklarar jag 2016 års riksmöte öppnat. Toivotan puhemiehistölle saamanne tuen johdosta onnea ja toivotan teille kaikille parhainta menestystä ja viisautta vaativassa työssänne. Julistan vuoden 2016 valtiopäivät avatuiksi.